Oh my god! Niin iso jutun. Jos ottais tämmösiä sähköt tässä. Tää moottori lämpenee! Paniko silloin? Itu kova. Tän videon on sponsorinut Car Vertical. Kun on ostamassa käytettyä autoa, on aika vaikea saada selville, että mitä kaikkea se auto on kokenut elämänsä aikana. Monet ongelmat voi piileä esim. Ihan uusien katteidenkin alla. Onneksi meillä on Car Vertical, joka säästää sun aikaa ja mahdollisesti myös sun rahaa. Miten Car Vertical toimii? Se kerää yhteen paikkaan kaikki tärkeimmät asiat, mitä sun tarvii tietää, kun on ostamassa käytettyä autoa. Kun haet autoa Car Verticalin sivuilta, niin näet nopeasti yleiskatsauksesta, onko auton kilometrimäärä ylitetty huijata, onko auto varastettu tai onko sitä esimerkiksi käytetty ihan vaikka taksina. Ja ehdottomasti se tärkein, onko se ollut onnettomuuksissa. Ja tämän kyseisen Ford Mondeon keississä tämä on ollut vähän raffissa tulipalossa, kuten me nähdään kuvista, mitkä on ollut saatavilla Car Verticalin sivuilta. Tän auton joku voisi ostaa ja tehdä pintapuoliset entisöinnit, jotta saisi tämän näyttämään helposti myytävältä hyväkuntoiselta autolta, vaikka todellisuus on jotain ihan muuta. Tän takia on todella kätevää, kun Car Vertical tarjoaa nämä kaikki ominaisuudet selkeästi ja helpolukuisesti yhdelle sivustolle, joten sun ei tarvitse enää vain sokeasti luottaa siihen, mitä myyjä sulle sanoo. Klikkaamalla kuvauksessa tai pinnatussa kommentissa olevaa linkkiä saat 10% alennusta seuraavasta autoraportistasi. Kiitos Car Verticalille tämän videon sponsoroinnista. Morjesta ja tervetuloa kauniiseen lauantai-aamuun. Me ollaan matkalla jonnekin ihme Tuusulaan. Ja siellä on Juhis Racing. Boy! Juhis Racing! Oh my god! Ja me mennään katsoa, siellä on joku Super Soko, jotain CF-moton höpö. Laitteita, käydään vähän tsiikaamassa. Mä en oo itse asiassa ikinä, mä tajusin tossa, mä en oo ikinä ajanut mönkiällä niin kuin tavallaan silloin, kun ei oo ollut talvi. Et mä oon ajanut vaan mönkiällä lumella. Joten, hei, ehkä päästään mönkiä kokeilemaan. Nää siellä paikan päällä, meillä on joku 13 kilometriä sinne näköjään tästä. Oh my god, fucking hell. Löydettiin ainakin perille. Kannaan vähän mitä laitteita täällä nyt on. Täällä pitäis olla noita mönkijöitä ja sitten vähän kaikkea jotain muutakin. Tässä oli näitä yksi tämmönen, mitä nää nyt on näitä koppiautoja. Niin mä mietin jossain vaiheessa, että jos ostais tämmösiä sähköstä. Mut. Näissä oli vähän sit se, että vaikka nää nyt on silleen talvellakin vois ajella. Mutta sit siinä oli vähän se, että mä niinku kattelin tosta takaa varsinkin. Et periaatteessa jos miettii, että minne se akku niinku mahtuis. Niin tossa etupenkin alla on joo jonkin verran, edelleen mahtuisi jonkin verran. Mut periaatteessa olisi kyllä aika vähän sit kuitenkin. Täällä on noita sähköpyöriä. No nyt ehkä enemmän mun juttu. Mutta nyt on noita Fantikin. Mä tiikkaan ehkä tästä. Tää on ehkä mun yks lemppareista loppujen lopuksi. Tää on tämmönen vähän funkin näköinen, mutta mun mielestä ne on aika vitu painavia. Nämä bensavehkeet ei oikein kiinnosta, en vittu niistä tiedäkään mitään. Supersokot. Tää oli sitten se, joo, tää on se kevari-versio. Täällä ne teki sen vitsin, no mikäkään se oli se Suomen ennätys, ajettiin sähkömoottoripyörällä. Olisin 1100 kilsaa 24 tunnissa. Sinänsä ihan ok, mut sinänsä ihan sika vähän sit kuitenkin. Mut mä tykkään tämmönen cafe racing tyylinä, ihan hauska. Tavallaan miten tuota mainostettiin tätä tapahtumaa, niin oli ehkä vähän enemmän silleen, että niinku tavallaan toi olisi ollut semmonen moro! Mä en tiedä, niinku pellolla ajaminen, siis okay, fine, se on offroadi, mut silti tais kinda lame. Moi! Onks sulla mitään tietoa, saaks tonne mennä omalla pyörällä ajaa? No. Mee, en vaan. Okei. Okay. Niin, en oo mitään haittaa siellä. Mikä pyörä sulla on mukana? No Surran X, se viritettynä. Mee testaa, mee siin mitään. Ja tota, käy ihmeessä. Okei, okay, jees. Cool, pitää mennä sitten ajaa. Mulla on tietenkin nyt se, että mulla on toi rekisterikilpi, niin se on niin alhaalla oikeesti, että se siis talee, jos siitä tulee yhtään töyssy, niin se osuu heti siihen. Mut tota, katsotaan. Mennään Surranen parit giekat ympäri. Varotaan pieniä ihmisiä, varotaan isoja ihmisiä. Kato, mulla ei vittu mitään pintaa tossa. Hei, siellä se on! Siellä se on! Hello! Kato! Mitä mies? Mä nautti, mitä äijä? Ei tässä mitään, mä tulin kuvaan vähän kontsaa. Hyvä, hyvä. Onks akku vähän kasvanut taas? No se on nyt tämmönen ihan hyvän kokonen. 4 kWh. Mulla on ihan sliksi toi mun takarengas, se ei varmaan hirveesti pito oo, mutta... Jos haluut tommosen samanlaisen, niin meiltä saat. Okei. Okay, meillä on ne meidän, mitkä me ollaan vaihdettu, ne on vähän ajettu ja tuu hakemaan. Okei, okay, joo.
Mulla on, mulla tuli just nyt postis eilen. Eli aina sliksit alle. Niin, mulla tuli ihan sliksit. Niin. Mun pitää vetää se huippunopeustesti nyt tällä viikolla vielä. Nyt kun on hyvät säät. Mä tyyppään ihan stadista. Joo. Käy kokeile. Älä riko vaan. Onks kaikki turbot päällä? Ja... Joo, se on kovimmal teholla nyt. Eli... No se on... Teho jaa. Niin. Siinä ei varmaan pito yhtään. Arvaa mikä virittäminen alkaa ensi viikolla. toi akusti on nyt ihan järkyttävä. Paljon tossa on teho? No tosta akusta lähtee vaan joku... Itu kova. Jees. Jotain 12 kilowattia. Miksei meil on tämmösiä? Minkä kokoinen toi akku? 4 kilowattitunnia. Joo. Mulla on lipoaku tähän nyt, millä mä vedän sen nopeusennätyksen nyt sitten. Niin 140. Paljon meinaa tuuttaa? 140. Pakko mennä. En mä voi antaa amerikkalaisten voittaa. Paljon silloin vedetti? 130. Ai vittu. Nyt ollaan ytimessä, Tää jos haluat käydä voittaa meidän mönkkyä, niin tässä saa vetää nilmi. Joo. Okei. Vittu kun tuli. Oh my god. Tää on niinku hauska, mut vittu kun ei oo pitoa paljon paskaakaan. Tää on kaiken niinku... Oh my god, fuck me! Tää on niinku simuloitu koko ajan! Oh my god, that's funny! Vittu! Vedetään vielä yksi kierros! Turronille ja Bauttiaralla! Mun on jättää näin sliksi! Ei ainakaan ne... Oh my god, ei ainakaan nyt polttaa kumia ihan loppuun asti. Ei vittu kun tulee välillä pitoa, kun mulla on vielä noissa sivunappuloissa on vielä pitoa. Niin se on niin kuin aina kun tiiäks vetää luisua. Niin... Oi vittu. Oh my god! Ei vittu oikeesti! Jesus Christ! Oh my god! Nyt mulla on kamat ihan paskas. Vedetään vielä vähän, yksi loopi vielä tonne. Oh my god, that's so cute! That is cute oikeesti, that is funny. Tossa tuli pitoa kyllä aika hyvin. Joo, ja siis jos tää vaihtais kunnon nappulat, niin tää varmaan vääntäis ihan hulluna kyllä. Ei jos tää vaatii pitoa tarpeeksi, minkä verran tää tarvii, niin kyllä muuten riittäis. Wow! Otetaan sama video, mä kuvaan. Mä en tiedä, saaks et siellä mitään matskuu puhelimella, mut kun sä lähet tosta, niin tää rapaa roikkuu niin pitkälle, kun sä jaksat vääntää kaasu. Okei. Oh, moottori lämpenee! 75 astetta siis. Päästään tonne takas vielä ja sit pitää jäähdyttää. Tää moottori ei nimittäin saa happea ollenkaan täällä vakio suojalla. Ei mitään. Laitteen jossain. Ja itteni. Ja itteni. Ei vitsi oikeesti.
Tää ottaa niinku kyllä voimille heti. Ei oo ihan habaa tämmösen. Käydään heittää pyörä ja tullaan sitten koeaa näitä. Juhis! Hello, onks sul tarroi? Se oli mun tärkein juttu, miksi mä edes tulin tänne. Mä tulin hakee Juhikselta tarroi. Kun me ihmeteltiin, kun sä... Mä morjestin sulle tossa ja sit sä hävisit jo. Oh my god! Jesus! Nyt on niinku... Nyt on muuten, mä saan semmonen oman stickerbombin laitettu Instarre. Jäljää! Pistät kännykän kuoren täyteen. Kyllä. Kiitos. Sullakin video on tulossa aiheesta. Joo, mä ajattelin, että mä nyt tuun hakee helpot kontentit täältä ja... Sulla on kamat sen verran kurassa, että oot sä tuo pellolla käynyt. Joo, mä kävin vetää Surronilla vähän ja sit mä kävin nyt... Vedettiin joku pieni offroad-pätkä tuolla noin mönkijöillä. Oli muuten ihan sika hauskaa. Tuossa on ollut vähän puhetta, että järjestetään semmonen, että semmonen ihan niinku kaikille teille, ketä tekee meidän kanssa yhteistyötä. Niin. Tehdään semmonen, että kimppupäivä lähdetään vähän hassuttelemaan jonne kaikille vehkeille. Joo, vitsi on siistiä. Saatiin vähän 10-4 tunnin haasteet. Niin. Se on vissiin nyt ihan kova juttu. Niin. Niin. Sitä mä yritin silloin sillä roadtripillä, mutta se vähän pyörä hajosi. Mutta niin. Mut se on vissiin ihan hyvin huomioon sekin homma nyt. Jotenkin joo. Ei ollut aika oikein editoida videoita, niin mä en oo saanut niitä oikein ulos nyt. Onks nyt vasta 4. video tullut? Joo. Et, vähän silleen tyhmä. Kun niiltä vielä varmaan tulee joku 6. Niin jos maksimu ainakin riittää. Niin joo, me yntä jotain 2 teraa pelkästään videomateriaali. Sitä mä olisin mietin, missä sä niinku lataadit sitä sitten niinku ihan oikeesti siis? Siis se oli niinku kaikki ne sähköautolatauspisteet. Niin tarkkaan en oo sattunut, mutta... Siis kaikki sähköautolatauspisteet, niin mulla on semmonen adapteri siihen, et saa niinku normitöpseli. Eikö se vaan, kun mä oon siis suunnilleen kattonut trailerit ja noin, niin mä olin vaan, että niinku ajatuksena, että lähtee pohjoiseen. Joo. Mä jotenkin ajattelin, että eikö sähkövehkeä kautta lähtee etelään. True. Pohjoisessa siellä on kuitenkin niin harvassa sitten. Joo, mutta se oli, mä katsoin sen niinku reitin tavallaan etukäteen. Niin että siellä on niinku about kerrallaan 200 kilsan välein on. Ja mulla oli semmonen 230 kilsan range silloin. Joo. Ja sit Norjassa niitä oli paljon enemmän muutenkin. Joo. Mutta silleen... oli se vähän raffia kyllä. No varmaan joo, mopolaa joo. Niin. Et siis varsinkin siellä Norjassa, kun siellä on niin isoja niitä mäkiä ja semmosia, niin sit siinä oikein... Olis se niinku ihan vakiotehoa, vaan oliks sä tehnyt sen joku ihme kikalle? Joo, mä olin tehnyt sen kikan, mutta mä yleensä sit vaan ajelin semmoista 4-5. Mut taisi olla varmaan, keskinopeus oli varmaan just jotain 40 suurin piirtein. Ei se voi paljon enempää olla, kun kuulee sitä jostain. Ei, sepä siinä olikin. Se oikeesti hyytyi niin paljon. Pakko kyllä kehua, että aika hyvä suoritus. Mulle jäi vähän itselle se just, mitä sanoitkin siitä editointihommasta. Että kun jotenkin se tuntuu, että se kuulosti niin hienolta jutulta ja sitten vähän jotenkin niin kuin, että koska se niin kuin tulee. Se voi. Niin. Silloin se tuli ja mä jäin sitä menoa ja sitten se vaan jotenkin niin, vähän niin unohtuu. Jep. Tavallaan. No se on itse huomannut, että se on joku tommonen, se pitää saada niin kuin, joskus yötä myötenkin editoida. Pitää saada seuraavaksi päivä niin. ei se muuten vedä tuo. Ei niin. Kaiken pitää nykyään olla sillä lailla just, että sitten jos on kuvattu aikaisemmin, niin jengi ei jääkö se kattoo. Ei niin, se siinä just on, mutta siinä on vähän se, että munkin mä postailen vuoden vanhoja videoita välillä. Niin. Niistä aseista, jos ne on niinku yksittäisiä videoita, niin eihän niitä pysty sanoa, koska ei niin. Periaatteessa se on fiksua tietty. Niin. Mut just noin tommoset roadtrip-videot, vitsi niitä on vaikee tykittää ulos, kun on niin paljon materiaalia kaikkea. Niin. Ja sit yrittäis niitä editoida, mutta... Sekin, tuliks sulle niinku siinä matkan varrella, tuliks niinku ihmiset morjestaan tai jotain? Ei, mä en ilmoittanut kenellekään, niin, että missä mä menen. Joo. Tai mä vaan sanoin silloin Discordissa vaan niinku, et suurin piirtein missä päin mä liikun, se mutta... Se on vaan ihan fiksu vetämä, ja silloin pari vuotta sitten ajelin Läkkävarjoa sinne Norjaan, et... Se oli, mähän tein Instagramiin iso jutun siitä, niin jengi tuli kadun varteen niinku morjesta. Joo, mä katoin ne kyllä. Se teki siitä niin ison jutun, kun jengi sitoutui siihen niin paljon, niin. Että oli valmiit tulee niinku... Joku oli tunti kaupalla venannut sinne tien varressa. Joo, mä katoin se. Mä tuun sinne. Nyt se oli kyllä oikeesti läppä. Se taas toi niin ison sitoutumisen porukalle siihen videoon, ja sitten pääsi itse katsoa, hei mä oon tossa ja näin, niin vitsi se veti kyllä niin. Mä oon nyt harmitellut, kun viime vuonna ei tullut mitään, ja tänäkään vuonna ei tullut mitään tämmöstä isompaa. Kyllä mä haluaisin jonkun, mutta siinä vaan huomasin YouTube, että tää menee olla ihan järjettömällä vehkeellä. Jos mä menen mukavalla matkamoottoripyörällä, ehkä tää kiinni. Ei kannattaa liian vakavasti. Niin. Sitten kun tavoite pitää olla aina vielä. Jep. Ei mitään, näkyillä. Moro. Elämäni on täyttynyt, sain Juhikselta tarroja. Vitsi, Juhis on kyllä ihan, siis Juhis on äijä. Juhis on äijä. Fiksu mies. Tulee olla tosi mielenkiintoista seurata nyt vähän. Toi Juhis on postassut tonne sen Instagramiinsa sitä, että se etsi editoijaa. Ja mullahan on editoija Ilaju. Ilaju Media, kannattaa käydä tsiikaan hänet.
Niin tuli tosi mielenkiintoista, koska Juison on sinänsä ehkä yksi parhaimmista tubettajista siinä mielessä, että se pystyy postaamaan tavallaan loppujen lopuksi aika vähän editoituja videoita. Niin, ja silti ihmiset sitä kattoo, mut siis sehän on... No voi viittaa. Niin koska se pystyy postailemaan tavallaan niin helposti videoita, niin periaatteessa jos se saisi editoijan, niin sen kontentin pystyy viemään niin nextille levelille, että saisi varmaan oikeesti... Mä en yhtään ihmettä, Juhis on semmonen tyyppi, joka voisi saada 300 000 tilaajaa ihan helposti. Ei mitään, kiitos että katsoit tämän videon, nähdään seuraavassa videossa ja se on moro! Woo!